Tervetuloa seuraamaan Aura Motorsin ensimmäistä tämmöistä videota, missä duunaillaan esimerkiksi vähän moottorisahaa, potkulaata, härvellystä ja vähän muita projekteja ja asiakastöitä siinä samassa. Tää on aika sekalainen tää ensimmäinen video, oli niin paljon erilaisia hommia tässä, mutta koittakaa saada jotain tästä meidän menosta kiinni. Tän osan ja ei tarvi mitään muuta. Oliko se tästä vaan tämä? Tämän maalasin silloin. All right. Hyvin tehty. Vittu meikäläinen osaa kyllä. Se on meidän risu. Jokainen kun osaisi tehdä noin hyvin nämä hommat, niin ne olisi yhtä hyviä kuin minä. Pehmeitä on rauta nykyisin. Menee ihan yköisellä. Niin. Mutta se on tuo Makitan kone on semmoinen. Se oli jo porattu etukäteen, niin se meni niin hyvin. Nyt lukeillaankin vähän vaativampaa tehdä. Kato. Mutta meni kerrasta. Tällä ei tarvitse arpoa. Niinhän mä sanoin. Tähän ne kylilläkin puhuu, että tällä se saattaa mennä. Nyt se on sitten vaan isompi siihen. Eikö komea rakennus? Hyvinkö sujuu? Joo. Ei se tuosta aamusta tulee. Satoja jo tehty. Menee 1 ennen tätä. No on kyllä hyviä hyllyjä, ei siinä. Pitää myymällä rakentaa. Joo. No joko siinä on reikä. Nyt ei, menee. Reikä, eikä. Siellä se on. Tulee vaan ketjulinja tähän. Niin mä pääsen alas. Mä pääsen alas. Niin, on naisillista. Se lähtee todella hyvin. Se on ihan jees. Joku tämän videon näkee, niin tietää mitä se sanoo. Osaispa itekin näin hyvin. Niin. Ei tää tänne mene. Ei se toimisi. En mä jaksa. Sä et pääse. Tosta ei tuu kyllä yhtään mitään. Kato, sillä on... Parempi sunkin jos siirrytään Onko rataas? Onko? Sähkövehkeisiin En varma. Tässä on keskitako voimaa. Silloin kato, mulla on tämmönen kiinni tuolla männän päällä. Niin se ei Sulla on tämmönen komea keilka. No mikä tuo video? Niin siitäkin laulu keino. Tuleeko sähköstartti vai joutuinko nykimään? Eikö me joku elektroniikka tähän keksi? Tää jää kohta. Vähän nyt saa jää. Se oli saman paksuinen tuolla taas katon jää. Se on tässä Akselille tuppamutteri. Akseli Kankaanranta. Niin, Jopa mikä perhe? Akselilla käytiin. Niin. Niin. Sitten se kaikki kahtuu, se olisi Kato. Kuuntele. Saat varmaan käsiin pyörää, että se käyntiin. Ei. Näin. Nyt meillä on ketju siihen. Nyt ei tarvitse siitä saamaan runkoa. Niin on. Mitä ne tekee? Rakentaa myymälä. On se nähnyt se video? En oo nähnyt. Tässä tulee se ongelma, että sä et laittaa sitä toisinpäin. Se lähtee pian pakilla menee. Nyt se menee näin. Niin. Tuosta noin vaikin. Onks käsikaasulla sitten sieltä? Kuski erikseen, joka painaa. Tälle. Naisia. Mutta miten sen saa tätä? Menisikö se täällä? Ui! Luahti sormella. Ei mene. Pitää leikata siitä se. Tuosta pois tuo. Otapas vaikka Gustafssonin krällästä. On siinä taas semmonen filis. Tästä se laittaa päälle ja näin ja täältä alta jossa päältä ja näin. Ja sillä meneekö hyvää, että... Kyllä sitä tulee. Paras. Yksi kyllä halutuin ne. Oh. Mä en tiedä miksi mä tähän lähimaan aamulla näin unen, tai yöllä näin unen tästä sitten vaan aamulla. Tästä. Siitäpä siitä. Tästä se lähtee, sillä se lähtee, niillä se on tullutkin. Tohon kyllä joku rapakaarivehtorille ketjulle, tämä kun vetää ahteri, niin on pikkusen persekki. Kato nyt. No nyt voi ottaa jo vetoa ja siitä heti. Niinpä. Tässä tuli tavallaan rapakaari tähän samaan.
estää kaiken semmosen lian ja törkyjen ja gluteenitäittuneesta. Näin. Eli nyt me tarvittais tohon. Tämähän on jo loppujen lopuksi valmis vaan. V-kolme. Tästä katsot näin. On pakko tehdä silleen, ettei ketjua tarvii jatkaa. Koska meillä ei ole tuollaista ketjua, tuo erikoisketjua, tuo on titaniumia tai jossakin hommelilla valmista. Näin. Tänään tilata lisää pesuaineita, kun saa kaiken mahtumaan yhteen hyllyyn ja ostin 2. Niin. Kameramies vaan kulkee ympyrää ja Nää kuljen täällä. kahtelee ja kuuntelee, että silloin saat itselleen tämmöisen mahdollisesti. Ei tiedä, ettei saa. Mä luulen, että kohta saa. Halvalla. Mestari näyttää, miten hommat olevat. Ei todella näytä hyvältä. Tää oli hyvä, nyt kun mä sain niitä tekemään tuon valmiin, kun mun ei tarvitse tehdä nää itse. Niin. Nyt mä vaan esitän tässä kiireistä ja keksin jotakin muuta hommaa, niin mistä ei tekee sitä valmiin. Ei tulla tekemään. En mä kerro. Kai ukot on vielä kesälomalla, niin musta pitää kesälomaa kivaa tässä. Tämä pistää oikein tekemistä. On. Nyt se on niinku sen näköinen. Menee hienosti. Joko kohta lähetään kylille. Kyllä kohta lähdetään kylille. Ei oo paljon kiinni. Hei oo. Pääsee kirkolle käymään. Niin. Niin. Semi. Naarmunenhan se on ku... Eihän tää niinku oikein konehuone oo kunnollinen. Tää on niin likainen kuin olla ja voi. Kato nyt hyvä. Mutta katsotaan sitä hetken päästä, se varmasti tulee. Sitähän minäkin, että valmiiksi oli jo pesty. Perusuuhtelut. Perusuuhtelut, kato, niin ei tule naarua, mutta ei saanut heikat pois. Isommat hyönteiset pois. Niin se nyt pyrii ketjussa vaan, mutta ei ne tulokkaan tästä. Ei ne muukaan. Tässä pitää vähän painaa kaasua tuolta. Tuotte paina kaasua. En mä tunge mun näppäjä noin lähelle täällä. No ei siinä käy mitään. Ei se nyt kimppuu tuo. Pussi käsikäytä tulee käsiin. Joo. Kato. Vielä vähän. Otettiin ketjut pois. Se ohistaa se ketju, kato siinä niin paljon. Kyllä huuti kaasu pohjassa kun lähti. Huutiko? Kyllä. Siinä on, tässä on niin paljon tehoa, että ne puhuu kylillekin tästä. No mä tiedän mikä tässä on vikana. Tässä on Jussi vikaa. No. Se on, kato kun se on laittanut tonne jotain prikkoja, se on laittanut ne ihan tuolla alla. Tuolle, että ne niinku täältä päin, ne on enemmän täällä. No niin ja justiis. tuolta päin ne on tuolla sisällä. Totta kai. Voi Jussi meni nyt pilaamaan tämän. Ei mutta kun rälläkällä vaan irti. Oi vitsi kun ei kyllä jouva, kun tästä muille makseta muutenkaan tänään. Mut se oli käynnissä. Niin. Vitsi et ois pitänyt ruveta vaan paukuttamaan. Siinä oli testipojat teille. Selvisitte testistä, huomasitte sen pian, minkä mä sinne tein tahalla.
Mä en tee mitään vahingossa. Rupee kioski olemaan nyt paketissa. Pois vähän. Lyö sitä frikkaa, kato vaan länään sinne taakse. Miten voitis se olla, että se oli sun mokaa mikä? Ei se ollut mun mokaa. No se eikä liikaa. Nytkö ärähtää? Joo. Kuorma liina vaan täytyy löytää se jos. Ai niin. Mutta mihin? Mä lainaan. No en tiedä. Mitä? Vähän sanoin, että toimii. Joo. Vähän sais ketjua kirjaa. Taitaa löystyä sitä mukaan, kun Niin se varmaan on. Tuliko Opelista ja Mäntä pihalle? Lähellä oli melkein. Se on perus Opeli. Meinasiko ottaa Tästä se lähtee. Kyllä ekotekki rupee jäämään. Ekotekki kyllä. Se on hyvä moottori, jos ei sitä olisi keksitty. Mä oon eräänkin ekotekin on laittanut vasta. Ei voi olla. Mikä sitä insinööriä on vaivannut? Kuka akka hakannut sitä ilman? Mikä se kotikki se oli? Ei mulla ollut kuule Opeleita varmaan 4-50. Mitä mä oon tehnyt kaiken kaikkiaan. Mä oon syntynyt Opelin perheeseen ja on ikävä kyllä joutunut kärsimään koko nuoruuteni Opelin kyyvistä, niin se on ollut semmonen... Se oli aikoinaan oli kuule Steyr D-kadettia ja Elimeton Kalibromaa on. Se on Apertonen kukaan. Mikäli katsotte video ihan loppuun saakka, niin kertokaa ihmeessä vähän palautetta, mitä kuvataan seuraavalla kerralla. Ensimmäinen kertahan tää on, ja kyllähän tästä oppii, että ei siinä.